Minne johtaa miehen tie? En itsekään vielä tiedä, mut tien varteen kulkuvia ei peukaloa siedä. Sillä auto pysähtyy ja kutsu sisään käy. Hiljalleen se käynnistyy, eikä assaa enää näy. Taas on mies raitilla, matkalla jonnekin, ventovieraan autolla, mistähän kuski on lähtöisin. Matka jatkuu hiljalleen, yöhön pimeään, auto tulee mökilleen ja kulkurin herättää. Mitäs jos saunan lämmittäis, vai mihin on kulkusi? Pianhan kämppäkin lämpiäis, voisit päivittää unesi. Voi hyvää Veikkonen, olen sinulle vaivaksi. Matkahan minulla on kaukainen. Hyvä on sinun kutsusi. Näin miehet turisi siellä lammen rannalla ja kahvi tuvassa porisi sen kuumalla hellalla. Matka jatkui taas aamulla tiellä edelleen. Olivat äsken saunalla eläin ajan ihmeelleen. Ajoi kylään pienoiseen sen pihan kahvilaan. Tilaten sieltä kuuman teen sekä vähän vanikkaa. Mitäs jos töitä pyytäisit, näin etelän myös ajatteli. Ole vaikka kahvilan maalari ja maalaisit sen kauniiksi. Pöytään siihen työntäytyi kahvilan isäntä ja sanoin lähestyi. Mihin on sinun lähtevä? En vielä tiedä itsekään. Etelän mies virkahtaa. Mikä sai yleensä lähtemään ja etsimään maailmaa? Jospa sinä työtä antaisit vaikka viikoksi asunnon, minä kahvilan maalaisin, hetkeksi poistaisin ahdingon. Vaikkapa 100 euroa, niin voisin jatkaa matkaani kohti sitä kaukaista porttia, minne siintää kaipuun. Mikäpä siinä? Tehdään niin. On tuolla saunakammari. Voit mennä unen maisemiin ja elää täällä viikoksi. Katsotaan sitten aamulla maalit ja pensselit. Voisi sinun apuna olla minun poika Vesseli. Punainen kahvila ilakoi hienolla värillään, kun kulkuri sitä sivakoi ja kättään käskyttää. Näytäpä hieno jalkasi, niin jatkamme matkaamme. On maali sinun kaveri ja eurot apumme. Loppui työ. Isäntä kiittää. Viikkohan siinä vierähti. Emäntä pesee, vaatteet silittää. On mies taas tien kulkuri. Olisi saanut oman kännynkin, joka olisi reissun turvana. Sen kameraläpyskän, jolla ottaisi siitä kuvia. Kiitos vaan kovasti. Mies hälle lausahtaa, mä haluun elää vapaasti ja ilman puhelinta taivaltaa. Ties minne, sinne ehkä, jossa rauha odottaa. Ja järven karainen selkä minut onkimiseen soudattaa.